Se on Jume tässä, moro. Tänään mä ajattelin kokeilla yhtä tosi typerää temppua. Tai se ei ole temppu, vaan tämmönen todellinen itsensä voittamistesti. Mä en suosittele todellakaan, että kukaan kokeilee tätä kotona. Täytyy olla tarpeeksi idiootti kokeillakseen tätä edes itse. Ja tässä mulla on tämmönen puukapula. Sitten mulla on toho. Mä alan liekittää tätä puuta. Mulla on monta kertaa tullut todettu, että kestän aika paljon niin lämpöä, niin kuin on tehnyt näitä tulitemppuja, jos jonkinlaisia. Jonkinlaisia, että tullut tulta puhallettua, tulta nieltyä ja kaikkea muuta sellaista. Niin tänään mä vedän tän seuraavalle levelille. Katsotaan, pystynkö mä syömään hiiltä. Se jää nähtäväksi, mutta liekitetään ensin tää hyväksi ja katsotaan, että miten miehen käy. Savua. Kovat savuaromit ainakin, mutta onhan se vähän lämmin. Hyvin kestää. Yeah. All right. No, mutta sen pitää mitään puhetta. Todellakaan ei kannata kokeilla kotona. Tää oli täysin pöliä testi. Voin sanoa, että ei ollut hyvää. Lämmitykseenkin kului tosi paljon aikaa näkyy. Eikä siinä. Jume kiittää kuittaa. Se on moro.